Hei, tervetuloa kuuntelemaan tuhannes Podcastia ja tämä on Suomen tuhannes podcast. Ja tämä on yhdeksäs tuhannes jakso ja toka Tokavika Toka vika kautta aikoja. No ei. ei sentään. Ehkä me tehdään toinen kausi. No ehkä me tehdään, jos, jos olette kiltisti ja jos me ollaan kiltisti ja ei onnistuta pilaamaan mainetta tässä pienen tauon aikana. Mutta joo, siis tokavika jakso. Kelattiin, että tehdään tämmöinen kymmenen jakson kausi. Kyllä. Ja tullaan Al kyllä sitten vielä keväällä takaisin. Mutta miksi me ei tehdä yksitoista? 11 jaksoa, se olisi niin 11 asiaa niin kuin me ennen. Toi on kyllä ihan... Mulla on yksi selitys kyllä siellä. No. Ei jaksa. Aa, totta. Pitää ottaa niin pari, pari viikkoa taukoa tumesta. No niin, <laughs> joo. Tota, miten sulla menee? Kysyit, että on vasta ekaa kertaa. Joo, mä kysyin sen tällä kertaa vasta ekaa kertaa. Hei, mun menee tosi hyvin. Mä kävin aamulla uimassa ja viikonloppuna on tyhjypäivät. Mennään kaveriporukan kanssa. Me ollaan tehty kunnon semmonen niin kuin ihan suunnitelma, aikataulu, että aamu ysiltä Avantoon, pari IG-kuvaa siellä, sit 12 brunssille ja sen jälkeen mennään, ö, meillä on leffan katsomisbileet, katsotaan se mieletön remppa ja sitten illalla syömään. Jumala on tietenkin jotenkin jugurttimainospäivä, silleen Joo. eka Avantoon, koska mä pystyn siihen, sit Joo. ystävien kanssa. <laughs> Just näin. Tuota, miksi et sä kutsunut mua uimaan? No kun se on meidän se WhatsApp-ryhmä, niin kuin, se on niin kuin sen sisäinen. Eikö miksi te kutsunut siis mua tänään uimaan aamulla? Oisit sä tullut? No ei, mä, <laughs> mutta siis me haluttiin sovittu, että tänään nauhoitetaan ysiltä aamulla. Niin. Ja sitten äijä laittaa niin kuin 15 vale 9 tyyliä, että hei, meneekin Laitoin taisin laittaa kyllä seitsemältä. Niin, jaman, niin, että hei, meneekin kympiksi. Sitten mä olen, aah okei, okay. sitten, sitten mä uimassa. No, ja mä heräsin jo, että ois ollut kiva. Voi sitten, ei, sit, Johan, <laughs> kerrankin heräämään ihmisten aikoihin, <laughs> sitten, voi harmi. mä herään ihan hyvin. Sitten, niin, sit, niin. Sit, vitut herää, Sitten, sitten sit, sit sä huomasit, <laughs> että mä olin vähän silleen, no, no jaha, että olisit voinut vähän aikaisemmin sanoa, että mä nyt heräsin mm ja sit sä oot vaan okei, okay, sorry, hei, bro, mä voin ostaa sulle aamupala, eli heität heti rahaa sun ongelmien päälle. Niin, niin kun... voi ei, hän koitti olla ystävällinen, voi vittu, mitäs kun jättää joku läppä ja suuttua. Kai sä tiedät, että sä et voi kaikkeen rahalla hoitaa. Ai et... enkö voi? No okei, okay, oi. mut harmi... Vedä siis käteen! <laughs> Mua vaan harmitti se, että siis tota, mä olin jo syönyt koska muuten mä olin, että joo, niin tilaa mulle, mulle kylmä savulohi ja croissantia cappuccino kauramaidolla. Mä sit saanut yhden kuulla paistopiste ja sit oisit ollut hiljaa, saatana. <laughs> Kelan <olis häh> se hei sori ihan oikeasti, mä astuin sulle aamupalaan, sitä tuot mulle joku paistopiste känky miinus 30 laarista eilisillaan. Ei niin, mutta kyllä mä ajattelin, siis mä oikeasti, mä että äh, mä käyn siis tosi nopea uimassa ja koitan just 9.30 tai 9.00 ehtiä, koska siis tiesi, että sulle puolen tunnin siirto, tai no nyt tässä tunnin siirto on vähän liikaa, koska sulla on niin tarkka aikataulu sun niin suunnitellussa elämässä. Niin mä ajattelin, että mä tilannut siis ihan jostain niin kuin kunnon, tiedät, että sä, kahvi, smoothie ja baageli. Mutta mä ajattelin, että sä rupeat mulle siitä, niin mä että et sä kyllä ansaitse yhtään mitään. Kiva aloitus tälle podcastille. Hyvää huomenta, Johannes. Miten nyt mun vika, että äijä sä menit uimaan silloin, kun me piti nauttaa podcastia. Sä oot kanssa darrassa joskus, kun me nauttiin niin, podcastia. Niin, mutta ajoissa on Vedä Ikinä on ollut moki. myöhässä ollut. Joo, joo. <laughs> Tällä energialla, kun mennään tämä jakso. <laughs> Todellakin. Mennäänkö Vittula. Mä voin kertoa mun kuulumisiin muuten. Älä kerro mokiin. <laughs> äijä, äijä oikeasti on ihan vitu hiilenä tässä. <laughs> joo, joo. No niin, nyt, nyt otetaanko ase lepo? Tämä jakso ajaksi. Saanko mä anteeksi? Jos, tämän jos, jos, pussoilla, jos pussoilla, <laughs> Totta, haluatko kuulla mun kuulumiset? Venä, no, mä, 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 mietin. Sekuun. Joo, kyllä mua kiinnostaa. Mitä sulle kuuluu? <laughs> niin, tota. No siis mä oon huomannut sen, että että mä en tiedä, onko tämä kevät vai niinku, että se, että mä oon yli 30, niin musta on tullut semmoinen niinku musiikin kuuntelija semmoinen niinku autoa ajava faija, joka so, kuunteli jotain hittiradioa ja silleen, no tämähän on hyvä biisi. Ilman ajokorttia kuitenkin. Niin, kyllä, kyllä. Et, ja lapset on että no oh, tää on niin gringe, kun mä oon silleen, niin. että ennen mä kuuntelin jotain Tom Waitsia, Leonard Cohen ja Asaa Ripitillä, oli silleen niinku mm -hmm. deep thinker, ja Joo. nyt mä vaan mietin, että niinku ne taulut oli kauniita, ja se, että toivottavasti siis niinku Mirella löytää vielä jonkun, joka Joo. palvoo sen ihoa, <laughs> ja <laughs> mä oon ihan varma, että se löytää kyllä vielä jonkun Mikä se, sinne tuli tänään uusi biisi kanssa Tuuko? Mä, en, mä en muista mikä, onkohan se niinku tän trilogian niinku päätös sitten Että on, on löydetty joku, tai sitten se on joku tämmöinen epäonnistunut rakkaustarina mutta... Sille joo hei kiva, että Miralla on uusi biisi, mutta enemmän mua kiinnostaa siis se Että kuka se joku 16- tai 17-vuotias fuckboy, joka on niinku särkennyt Mirellan sydämen niin. että kuka on se, joka niinku kaiken toi on ihan totta kyllä. Ja itse asiassa kun musiikkihan on tosi henkilökohtaista useimmiten. Niin, kyllä. Että kyllä se Artu Viskarikin oikeasti halusi jonkun naisen rinnoista kahvimaitoa. Ja joku soitti nokkahuilua tosi hyvin. Vai mitä se soitti? Huuliharppua soitti. Niin, kyllä, kyllä. kaikki mitä niin kuin artistit laulaa lauluissa on totta. Se on täysin totta. Liittyy vähintään jonkun lähipiirissä olevan elämään. Ja mä kysyin kerran yhdeltä artistilta, kun hän oli, oltiin semmoisissa julkaisubileissä. Siinä oli, mä en muista sitä aihetta, mutta se oli tosi henkilökohtaisen kuulonen. Ja mä kysyin, että okei, okay, onko tämä niin sun elämästä vai mistä? No. Ja hän meni tosi vaikeaksi. Et, no... Älä sitten julkaise tuommoista musiikkia, missä avaat sydämesi, jos et ole valmis silleen vastaamaan kysymyksiin Niin, tämä oli mielenkiintoista, kun maustetytäthän ottiin kansloida jo ennen kuin niistä tuli iso juttu, koska niitä tiputti n-pommiin siinä niin. niitä ensimmäisissä hittibiisissä. Kai niin. tein Lotto Rivini väärin, joka oli vähän outoa mun mielestä, pakko myöntää. Ai siis, mi mi miksi oli outoa, että ne meinoittiin kansaloida? Ei, ei, se kansalointi on outoa, vaan se ne tiputti N-pommi no niin, niiden kappaleessa. Niin, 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 niin. Silleen, Tämä on hyvä biisi, mutta mites toi, Eikun julkaistaan vaan. Tämä tarvitsee vaan. vielä yhden N-pommin. Joo, joo, vielä yksi. Tota, niin se oli vähän outoa että ne siihen tiputti, mutta sitten siitä keskusteltiin, että esimerkiksi sen vuoden Finlandia voittaa kirjassa tiputeltiin kyllä N-pommia, mm. koska siinä on selkeästi, että se kirjailija puhuu jonkun toisen persoonan kautta tai että niin ei itsenään, että niin. jotkut hahmot voi esimerkiksi tiputtaa N-pommia. Näissä kappaleissa tämä homma ei ehkä toimi, koska ihmiset kokee tämän musiikin niin henkilökohtaiseksi. Niin ja suomenkielistä musaa kuunnellaan eri tavalla kuin englanninkielistä musiikkia. Esimerkiksi se, että Cardi B laulaa jostain märästä pillusta, niin se oh. toimii englanniksi, mm. mutta sitten kun tippa biisiin, että te sun pimppi ihan paskaksi, niin kyllähän me kuullaan se vähän eri tavalla, koska me puhutaan suomea ja se on meidän äidinkieli. Niin ja sitten joku tämmöinen miesartisti laulaa Oho. pimpoista, niin onhan se vähän outoa. Okei, okay, kanta ottaa. Joo, joo, kyllä, kyllä. Tuhannes on kantaa ottava podcast. Haluatko kertoa suunnesta vielä? En mä ehkä. kun joo, mä haluan Keron kertoa. Kerron nopeasti, koska mulla on hyvä läppä ah, no niin, eli <laughs> mä kerron asioita vaan, että sä voit tehdä niistä pansaa, niin mä tykkään tästä, on just näin. Kyllä. Eli Mä näin unta, että mä kuolin. Ja mä olin silleen, okay. että GTA, -sä, kaikissa videopeleissä, se, ä, se vaikka autossa, niin se voi glitchaa se auto, ja että se niinku klippaa siitä. Että se vaan niinku lähtee lentoon tosi oudosti. Joo. Niin sit mä olin siinä autossa, ja jostain syystä se auto lähti ajaa liukuportait ylös, ja mä olin siinä, että se et sä mahu tästä bro, mutta se meni silti. Ja mä olin siinä, että mun pitää jäädä tästä pois, muuten tämä auto glitchaa ja tää räjähtää. Mutta mä jäin jäänyt, sit se auto räjähti, ja sit mä <laughs> Mä menen spectator mode, mä menen kolmanteen persoonaan, mä menen äkkiä se auton rotiskon luo, mikä palaa ja katsoin, onko tuolla mun ruumiin osia. Ei vittu. Siellä on mun ruumiin osia. Okei, nopea tsekki vielä. Mä jotenkin testasin nielasta ja mä olin vaan, että joo, mun kurkku on poikki. Mä pystyn nieleen. No niin, mä oon kuollut. Sitten seuraava klippi, mä oon jossain sairaalassa ihan sikana hoitajia ympärillä ja mä koitan puhua niille, mutta kukaan ei vastaa. Okay. Ja sit mä tiesin, että se on unikumma, otin älypuhelimen, joo. mutta se oli Android. <laughs> Ja mä olisin, ei tietää, että, se on ole, että, että ei mulla ole tällä hetkellä android puhelinta joo. ei mitään vika niissä, mutta ei mulla ole Androidia, ja tämä ei toimi tämä puhelin, tämä lagaa, tämä ei niin kuin, koska unessa ei voi käyttää älypuhelinta. Ei niin, se oli outoa, niin. että mä edes näin sen. Ja sit tää uni loppui siihen, kun mä olin hyväksynyt kohtaan, että okei, mä oon kuollut, mä katsoin itteni peilistä, mun silmät oli turvonnut, mun nenä oli yhtä iso kuin Johanneksella. Ja <laughs> mä olin että ei vitsi, mä en ole enää komistus, voi vitsi, mua ärsytti, se ehkä ärsytti eniten. Joo, joo. Mutta sitten mä menin puhui jollekin random tyypille, me käytiin hullu dialogi, ja se loppui siihen, että hän sanoi, että no, onneksi toi ei ole mikään totta. Ja sitten mä oon saman tien, totta, miten mä voin olla kuollut, kun mä menin nukkumaan? Mä oon unessa. Ja sitten mä heräsin, ja se oli uskomaton kokemus. Ja tässä on ehkä semmonen juttu, että jotta voi nähdä tämmöisiä unia, niin kannattaa nukkua kuin arkussa. Kannattaa nukkua selälteen. Ö, ensinnäkin, siis uni, unista puhuminen on todella epämielenkiintoista, hän enää ikinä tee vaikka mä itse sulta kysyn, <coughs> ö, mutta mä haluan tarttua tuohon, kun nukkuu kuin arkussa, niin ootko sä ikinä nukkunut hautoarkussa? En, ole vieläpä jos kokeilee. Vielä mä olen. Okei, käy niinku sovittaa vai? ei, kun mä kävin kaivaa yhden. <laughs> siis oli siis mun iso täti, ajuvon von Schönemann. Mä en muista, miksi sillä oli hautaarkku sen olohuoneessa. Oli kai saanut sen tyyliin 60 V lahjaksi, koska se halusi valita sen hautaarkun, missä mm. hän menee ikuiseen lepoon. ja sitten se kysyi, mutta haluatko nukkua tossa tän yön? Sitten mä vaan silleen, joo. Ja mä olin joku, mitä ehkä kahdeksan, mä nukuin hautaarkussa sen yön. Ja nyt mä voin sanoa, että olen nukkunut hautaarkussa. No mites siellä? niinku lepäskö mieli oliko vihdoin rauha? Joo, se laitettiin kiinni se hautaarkko ja sitten se naulattiin kiinni. Ja sitten se tuli semmoisia niinku pyöveleitä ja pappeja mun ympärille kaivamaan. Se ei, laittu kiinni ja ihan fine, koska mä mahuin sinne hyvin niinku kääntelee näin. Mä niinku niin. lapsena jotenkin ajatellut sitä, että oh my god, tää on niin hautaarkku. Mutta tuossa on kyllä upea 60 lahja idea. Hautaarkku. Mm -hmm. siis se on erittäin hauskaa. En nyt sano, että naurattaa se, koska joku suuttu siitä, mutta se on erittäin hauskaa. Se, se on, se on todella hauskaa, siis todella hyvä lahjaidea. Mitäs muita tällaisia voisi? Niin, niin ja mä mietin myös semmoisia duo-arkkuja tai silleen, koko tiimi nukkuu arkkuja, että mennään kaveriporukan kanssa yhteislähdöllä. Joo, Kun lähdetään, jo. niin sitten mennään sinne nukkuu lusikkaa. Joo, hommataanko, hommataanko samaa? Tuhannes, tuhannes ar arku. Ar <laughs> Tämä on sun tuhannes arkku, <laughs> ar joku logo siihen. joo, <laughs> jo, joo. Subway surfers pyörisi <laughs> siellä kiveen. <laughs> sinne Subway surfers sinne hautarkun sisään, <laughs> näillä on jotain katsottavaa. Nyt jaksaa nukkua. Tai meidän podcasti pyörii silka. Kaikki jaksot. Herää silleen, silleen että nyt pois tämä. <tos> <tos> se on erittäin hauskaa. Siksi tuhannes. Ja nyt jälleen kerran tässä halutaan sitouttaa yleisöä kohti meidän YouTubea ja katsomaan tätä podcastia pelkän kuuntelun sijaan. nyt paidan pois. Oh my God, se ottaa oikeasti paidan pois. Mitä sieltä alta paljastuu? Onko siellä, onko siellä rintakarva vai karvat? Vai onko siellä... Onko siellä Siellä on Yle Summeri fanipaita vuodelta 2010. Toi fanipaita itse asiassa oli ennen mun aikaa jopa, eli 2011 tai 2010. Se on täynnä tommosia summeriankkoja. Kyllä, wow. ja taitaa siellä olla alhaallakin vielä toi. No ei se nyt näy, mutta siellä on summerin logoja. On. Mietin mikä löytö. Siis mä muistin okay. olemassa olemassaolon, kun mä olin mun siskon luona ja Jotenkin jostain syystä heille oli annettu mun vanhoja vaatteita ja Joo. mä olin, että hei toi on, mä otan nyt ton. Todellakin, toi on sunomaisuutta. Tämä on upea. Tolle, no, noilla siis maksettiin summerlaisten palkat noilla fanituotteilla. Niin, Mulla on niin. kotona avaimenperiä, kännykkäkuoria ja paitoja pelkästään siitä ajalta. Eikö sulla ole se joku powerbankikin jäänyt ja taisit sen puhelimenkin ottaa sieltä? Niin, no se oli vaan yleisradio niin vaan tuolta tarpeistosta. <laughs> Mutta <laughs> okei, okay, todella, ja pitää yllättää jollain vaatekappaleella sitten niin. Ja eiköhän me jostain, siis sähän oot siellä ylellä ollut vähän, vai sun loppu hommat siellä niin, kohta, niin prikkuna. sä käydä siellä ennen kuin lähet, niin pikku ryöstyretkellä katsomassa, olisiko varastoisi jotain vanhaa summerimerkkaa. Joo, mä käyn hakemaan Peltsi Peltolan tänne sieltä, pölliin sieltä, että nyt tänne näin. Pitäisikö tähän väliin ottaa muuten Peltsi Jinkku? Joo. Vanhat summerin juontajat kuuntelee tuhannesta. Hei, ennen ensimmäistä pissataukoa, niin käydään läpi ajankohtaista aiheet. Ja sehän on just näin. Eiköhän mennä. Ilta-Sanomat otsikoi seuraavasti, että viisi henkisen perheen isä Johannes laukoi suorat sanat Linnanmäelle. Näin huvipuisto vastasi. Ihan ja kukka-asetelmia. Eli tässä oli siis kyllä siinä, että Linnanmäki nostaa rannekkeen lippujen hintoja taas todella törkeästi. Ja se maksaa tyyli yksi ranneke tyyliin, oisko ollut joku 51 euroa. No niin, no, mutta kyllä toi on vähän skill issue että sille don't hate the player, hate the game, ei se ole linnanmää vika, että sulla on viisi lasta ja eikä ole massi, bro. For real, sille you, had it coming, ei, täällä mitään hyvän vaan voida tehdä, ei ne laitteet pyöri ilolla ja rakkaudella, vaan sähköllä, saatana. Niin onhan toi niinku, että sulla on viisi lasta, sä päätät viedä ne kaikki linnanmäelle ja oot silleen, että tämä oli aika kallista, miten tässä on no, eikö se on muutenkin aika kallis harrastus, tuommoinen viiden lapsen kasvattaminen, silleen voisi miettiä uusia mielenkiinnon kohteita. <coughs> niin, että siis voi viedä ne metsäälleikki kepeillä näin, mutta tässä niin. oli tämä Linnanmäki on siis kalliimpi tyyliin kuin joku Disneyland tai Legoland. Mä okay. muistan nyt kumpi se oli, että se on nyt törkeissä lippuhinnoissa. No niin, mutta jos ei siis, jos ei niin saa mennä ainakin toiselle Linnanmäelle, jos se ei kiinnosta. Eiku, kui, ei kun ei, mää. etpä voikaan. Helsingissä on vaan yksi suvipuisto. Sekin on ihan oma juttu, että miksi asut Helsingissä. Voi mennä tykkimäälle, että kaikki Helsingin, niin, kuin Linnanmäen niin vanhat raadot, siis niinku... Oikeasti Visulahden vahakabinetti on ihan kiva paikka se myös. Se on hieno paikka. Mutta siis mullahan oli lapsena Linnanmäelle tällainen kultaranneke. Eli se tarkoitti sitä, että mä pääsin kuukauden ajaksi Happy aikana. Over. Joka päivä sain rannekkeen sinne. Ja se bungas? Se maksoi silloin oikeesti, mä muistan, että se olisi ollut joku 50 euroa. Okay. Siis se koko kuukausi. Ja tämä on hauska juttu, koska tässä on yrittänyt uhriutua jollain vaikealla lapsuudella siinä, että joo, että äiti sekoili ja isälle maistui viina. No, oliko sun rankkaa? No vähän joo, mä kävin joka päivä Linnanmäellä. No joo. Et yritäpä siinä sitten niin jotenkin uhriutua perkele. Silleen, että jotkut on muuttanut tänne jotain sotaakarkuja, Mä silleen, että joo hei, mutta mullakin oli aika raskasta, kun se Linnanmäellä niin totta, mä joka nee. päivä kesällä kävin totta, iso hupi rannekkeella vähän mässäilemässä. – Joo, mutta kyllä, okei. Okay. Myönnetään, että on se kyllä kallista. Mä kävin viime kesän sille yhden kerran Linnanmäälle. ja mm. mulla ei ole tämmöisiä ongelmia, että mulla on jotain lapsia, jotka ei ymmärrä rahan arvoa. Että ne vaan niinku huutaa, että mä haluan Linnanmäelle. Että eikö tässä puhuttu siitä, että nyt on varaa viedä vaan se perheen vanhin lintsille ja muut viedään sitten muualle. Eli ne vie mummin lintsille vaan <coughs> niin. ja lapset jää katsoa sitten niinku sivusta, niin. kun mummo vetää tundraa. mikä se on se taika? taikaa, taikaa, taikaa. <coughs> Mutta joo, kyllä se Linnanmäki on kallis ja siis sillähän rahoitetaan sitä lastenpäivän säätiötä ynnä muuta. Että se menee tavallaan hyvään tarkoitukseen, mutta tässä halutaan paremmat palkat niille mm. hupi, säätiön rahat menee kaikille niille perheille, jonka rahat on mennyt Linnanmäelle kesällä. <lipäätä> just näin. <lipäätä> mutta joo, Linnanmäki onhan se kallis. Mutta hei, ihan niin kukka asetelmii Siksi tuhannes. Hesari teki todella pitkän jutun siitä, mikä menoo Stokkan hajuvesiosastolla. Tämä oli oikeasti joku 900-sivunen juttu, mutta mä halusin tän nostaa sen tähän sen takia, että tässä ei mainittu sitä, miten mä jäin kiinni hajuveden pöly pöllimisestä tokkaan hajuvesiosastolla 14 vuotiaana No mitä se pöyli tai Dior Sauvagee vai mitä öö, lähti mukaan? <laughs> siis mä en oikeesti, siis mä haistelin niitä eikä puoli tuntia se, Ei. Ei. Ah, tää. Näin. Mä haistelin niitä ja sit siellä semmoset niinku pukumiehet vähän kattelee mua. Sitten mä olin, että ei noin vartio, että niillä on puvut päällä. Niin just. Ja sitten mä olin, että hei tämmönen testeri lähtee nyt mun taskuun. Se mä olin 14-vuotias. Tiputin sen taskuun, kävelin ulos sieltä, mä olin, että, jes, mä pääsin pälkähästä. Mutta heti kun mä olin kävellyt niistä ovista ulos, niin käsi tulee olkapäällä, että no niin, nyt mennään, ja se oli se pukumies. Totta kai Stokkan vartioilla on Joo. sellaiset puvut, eikä niillä ole sellaisia tevarivaatteita, koska niin. ne on Stokmannin vartioita. Niin. Ja sitten mä jäin siitä kiinni, ja hävettihän se, siis pöllii jotain hajuvettä lapsena. Ja, no, niin. ja sitten se oli hyvä, kun se vartija sanoi mulle, että Joo, että tiesitkö minkä hajuveden se pöllit? Mä sanoin, että en, en ei mitään hajuista. No okei, no sulla on aika hyvä maku, että se oli koko osaston kalleen hajuvesi. No niin. mä sanoin, no niin. Aika, Et, kiitos. Pako, kiitos, kyllä. Kiitos, kiitos. Mutta joo, se hävetti, enkä sitten sen jälkeen enää pöllinyt. Oli 14, enkä ollut rikosoikeudellisessa vastuussa, niin siitä ei tullut mitään merkintää tai mitään. Eli hei lapset, Muistakaa, lapsena on todella hyvä aika harrastaa esimerkiksi varastamista stokkalta. Kyllä, kyllä. Siis mä muistan joskus, kun me lapsena niin näpisteltiin hirveästi tai nuorena. Mä en kyllä niin, muista. No siis mulla on ollut hurjempi lapsuus näyttävästi kuin sulla. Joo. Siis 14-vuotiaana me käytiin pöllimässä jolta rannan Tokmanilta kaiken maailman nugatpatukat sieltä. Ja se oli hauskaa, koska me niin vedettiin röökiä, pöllittiin kaupasta, mutta se mitä me pöllittiin kaupasta oli siis karkkia. Niin tässä Hei. tämä lapsuus ja nuoruus kohtas jotenkin tässä kulttuurissa mun mielestä ihanasti. Että oltiin niin kovia jätkiä, kun pöllittiin SMXejä. Pölliköhän nykyajan nuoret heppamehua? Joo ja myy sitä ihan hinnalla Business miehiä, -miehi, -miehi, Kyllä business kyllä, syyhyttääksä sua? Mulla no. on täällä puuilla heppamaksia Joo mutta kyllä pakko myöntää, että eiks et, et, toikin Tässä jutussa varmaan puhuttiin, mä en nyt tätä juttua lukenut Joo. koskaan. En perus, oli helvetin nii, pitkä Niin perus, perus nykyaikainen medialukutaito Luetaan otsikot ja päätellään sisältö siitä Jes Uskoisin, että siinä on varmaan puhuttu siitä, että jengi menee sinne Ottaa niitä testereitä, ei pölli, mutta suihkuttaa hmm. omiin pulloihin Siitä testeristä ihan sikana Ai jaa, viikon okay. ainakset että se ei ole niinku ok. Ei. Ja kyllä mä itse huomasin, että kyllä mulla oli vähän semmoinen fiilis, että niin, mä olin menossa ostaa hajuvettä ja mm. siellä oli just näitä äh, roadman-nuorisoedustajia, no, koska olen eikä. itse niin paljon vanhempi. Niin, oot. niin siellä ne silleen niinku nuuhki menemään niitä niinku tota mm. <laughs> ilkkaa tai poppea. <laughs> niin. et, oli mä vähän silleen, että menkää nyt nuhkista tai jotain muuta. Sille, että nyt, nyt tulee setä, joka oikeasti ostaa jotain tässä. Wow. Et mä koitan shoppailla, menkää sitten nulikat muualle. Oli mulla vähän semmonen, että kyllä mä nyt ymmärrän, miksi kaikki vanhukset vihaa nuoria. Poppers hajuvetenä on muuten hyvä konsepti. Sille, haistapas mun kaulaa, mulla on uusi hajuves. Oh, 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 tyrmäävän oh, oh. hyvää. <laughs> Pään tähän se. <laughs> Joo, älkää pöllikö mitään yep, kaupastaa? se hävetti ihan hirveästi, älkää pöllikö, älkää tehkö niin kuin mitä minä teen, vaan tehkää niin kuin mitä minä sanon. Eli... No se on just näin. Itse asiassa mun niin kuin isoin adrenaliinipiikki lapsena oli se, että mä menin ärkioskille ja otin yhden irtokarkin ja se maksoi viisi senttiä. Niin siinä oli vähän semmoinen olo, että höhö, tässä niin kuin tuhlataan kaikkien aikaa ja Joo. toi myyjä varmaan vihaa mua, mutta Okei, mä niin ostin mä karkin sentin. Mä en tiennyt, että mä teen podcastia tämmöisen radikaalinkaan, että huhhuh, no, on Sä onkin radikaaliksi kutsun itselleen. Kyllä, kyllä, kuin myös. Siksi tuhannes. Helsingin Sanomat uutisoi, että Ryhävalaiden parittelu kuvattiin ensi kertaa olivat uroksia. No niin. No niin, bright. Hei, Hyvä valaat. Me ollaan allies oikeesti. Valaat, me ollaan teidän puolella. Siis valaat paritteli, jotta me voidaan juosta. Kyllä. Siis oikeasti mä oon ylpeä teistä. Te niinku, te ootte, uskallatte olla Uran mitä uurtajia. Kyllä. Siis... Jonkun pitää kävellä, jotta muut voivat juosta. He määrittelevät, mikä on uusi normi. Ryhävalatkin tekevät Kyllä, sitä. Kyllä, terveisin alais. Tässä oli tämmöinen hauska twisti, että havaillaan laitonta uida tai veneellä ryhävalaiden lähelle. Valat kuitenkin lähestyivät tällä kertaa venettä, eikä päinvastoin. Niin. Eli <laughs> ne on ollut jossain, niin kuin, että pitäisikö panna? Ja sanon, Eiku, itse mennään tonne. Tuolla on kameroit ja ihmisiä. Mennään näyttää niille. kinki, kinki. Kinki, valas, kyllä. Kunno, kunno Niin kunno veijarit, silleen niin let's go, mennään tonne nusautta. Vitsi, jos maisi ryhävalas, niin tekisin tota joka päivä. homonussi sitten tota, turistin kameroitteessa. Absoluut. Todellakin. Ihan sama siis. Hei, shouttiin homovalaille, saa tulla meidän vieraaksi, saa tulla vieraksi meidän podiin. Todellakin, todellakin. Jos sä oot ryhävalas, niin pistä koodi, tehdään jotain. Seuraava uutinen ajankohtaisista aiheista. Nikotiinipussien makuja halutaan rajoittaa niin, että tarjolla olisi vain aikuisille tarkoitettuja makuja. Ja tässä Ylen TikTokissa ei käynyt ilmi, että mitä makuja jäisi jäljelle, eli mitä olisi näitä aikuiset maut, niin okay. oisko meillä ideoita? No oishan meillä. Kahvi? Mm. Pihla ja Maria Karkki. Punaviini. <laughs> Nuuska. <laughs> Nuuska makuinen <Nikotienipussi. laughs> Tumma suklaa. <laughs> kuuma kahvi ja puolikas esso. Kuuma <laughs> kylpy. <laughs> <laughs> joo, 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 joo. Asuntolaina. <laughs> Asuntolaina. <laughs> perhe ja linsin <laughs> Viinatelinen Johannes. <laughs> Hauskuutta on se. <coughs> Mua oikeasti vituttaa toi sääntö Suomi. Niinku, Tehkää nyt, niinku päättäkää sille yksi linjaus, eka oltiin silleen, että no joo, kaikki voi ostaa Vaikka niinku vaikkapa netistä. Sitten se lopetettiin, että no ei, nyt me ei saa noin paljon ostaa. nythän tässä tulee liikaa verorahoja meille, tulee liikaa terveyshaittoja. Mm. Otetaan nämä pois, ei saa enää netistä ostaa. No niin, hyvä. Ei, mutta jotain pitäisi vielä vähän niinku lisää. Ihan vitun sama. Niin. Oikeasti, että siis onko se se, että kun lapset kiinnostuvat niistä, niistä nikotiinipusseista, jos niissä on joku, joku prime-makunen nuuska, <coughs> <coughs> jossa on paljon väriä. Ronnie Bagin pääsiäis nikotiinipussit. <coughs> näin. Ihan oikein, koska säkin olet polttanut röökiä 14-vuotiaana, ei se ollut mitään niin tikkarin makusta. niin, en mä, joo, en, siis sitähän se mentolikin kiellettiin, että ei tule tämmöisiä niin makujuttuja tai näin, mutta ei se ollut brändätty mun mielestä lapsille se kaupoikulttuuri, <coughs> niin kuin rööki silloin, kun mä olin lapsi. Niin. Et en mä ostanut niitä sen takia, että hei, tuolla tämmöinen kun ne rööki. Mutta mä kyllä toisaalta ostin semmosia äh, ihan lapsena, siis joskus yhdeksänvuotiaana, sellaisia suklaaröökejä, mitkä oli niinku käärössä. Ja se niin. oli suklaat sisällä, ja se avattiin se käärö ja syötiin. Ja sitten mun kaveri sanoi mulle sillä että sä kyllä aloitat röökin aikuisena. Sitten mä no enkä aloita. Ne sit ja kuinka se kävikään. Niin. Eli se oli se gateway drug Okei, tähän. ja siis okei, varmasti joku on tämän tutkinut, että näin tämä pitää tehdä, että pitää ottaa kaikki semmoinen värikkyys ja mielenkiinto, mikä niin, voi vähän lapsia kiinnostaa, niin otetaan se pois sieltä hyllyistä, mm. mutta niinku, Lapset haluu polttaa röykiä ja vetää nikotiinipussia, koska lapsena on hyvä aika vetää tuollaisia asioita. Et ei, ei se tule loppumaan, mutta sen mä sanon, että nostakaa niiden niksapussien hintaa sitten kunnolla. että Jos halutaan mm, säännellä, eikä haluta verorahoja, niin nyt hinta silleen 20 kiakko, niin saatan ostaa vaan kymmenen kertaa viikossa. Niin, ehkä sitten olisi vaan hyvä juhlapussikäyttäjä. Joo, ei kun mä, mä, siis, enhän mä siis käytä. Mä en ole ikinä käyttänyt nuuskaa, enkä ikinä nikotiinipussia, eikä ikinä polttanut röykiä tai juonut alkoholia, mutta jos sattuisin käyttää nikotiinipusseja, niin kyllä mä aika nopea lopettaisin, jos se vaan maksaisi niin paljon, koska mulla ei ole selkärankaa sitä itse, siis ei olisi selkärankaa mm. sitä itse lopettaa. Niin kyllä. Ja siinäpä vastaa mielenkiintoinen jinkku, mutta nyt meillä tulee viimeinen uutinen. Kaurit nuonevat. Johannes kirjoittanut tänne. tänne. Kaurit nuolevat Jouni Ainalin Teslaa yöllä. Tärkeä uutinen. No jo muuten täysin tismalleen samat sanat, hän pornoa pornomista. <laughs> Mutta eikö se joku Anssi laulanut, että, että peurat tai jotkut elukat nuolee autoja, niissä on hyvä maku. Niin kyllä siis siinä on se suola, mitä ne kauriit nuolevat, mutta niin. onhan toi niinku, mun mielestä niinku sanamuotoilu tässä uutisessa oli niin loistava, että kauriit nuolevat Jouni Ainalin Teslaa yöllä. Niin mä en tiedä, mulla, mulla tuli pieni erikä <tos> Kyllä tossa on se, on käskyttävä, tai silleen, että nyt, tässä on tärkeä juttu. Nämä kauriit nuoletetaan autoa, kelaa. Kyllä, mä oon huomannut muuten, että nämä kauriitten ja peurojen määrä on nyt siinä vaiheessa, että mä olin autossa itse asiassa peltolan kyydissä Noniin. yksi päivä, ja mä näin siellä auton ikkunasta jotain peuroja. No. Niin mä en enää sanonut, että onko, no. no. niin, niin. Et mä olin jo silleen, että näitä on. Ihan kuin joku, joku pupun näki. Niinku, se on se mittari että minkä sä sanot, kun näitä niin, sä niin. autosta. No hevoset aina sanoa. Joo. Koska onhan ne aika harvinaisia no Mä vaan niitä raatoi tien niin, niin, mä en niin. eläviä eläimiä nähnyt. Kilpikonna näin, annan sille burgeri. <coughs> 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 mutta joo. Mutta siis mun mielestä heppamehusta ynnä muista eläinkokeista inspiroituneena, niin ihmiset, hei, jos sulla on auto, tai ei tarvi olla oma auto, mutta jos sä näet jossain parkkipaikalla auto, niin nuole sitä. <tos> <tos> Totta, ottakaa mallia. Miltä se maistuu? Ö, Ootko ikin nuolua, nuolua nuolu autoa? En ole tainnut. Pitäisikö kokeilla? Pitäisikö kokeilla. Mennään, Mennään tässä jaksoja jälkeen Kelaa, pihalle. Se on, tuleekin semmoinen niinku umami sieltä ja niin, sitten nais. Nice. Siis joo, siis se kuudes. Just silleen, että ah, toi on toiteislama, se on ihan hyvä makuinen. Mutta joo, ei mitään. Hei, shoutout kaikille autoja nuoleville kaurille ja saa tulla podin vieraksi. <laughs> Oli myös semmoinen uutinen, että että Porsche jäi jumiin Töölön torin risteykseen. Että se oli niinku tärkeää, että se on nimenomaan Porsche. Ja Töölössä. Niin, että ehkä tässä haettiin semmoista viittausta siihen, kun tämä pikaraitiovaunuhan jää kaikkialle. autot jää pikaraitiovaunuhan jumiin, että niinku myös nämä hieman yläluokkaisemmatkin tyypit. Mutta ei varmana uutisoitaisi sitä, että joku perusvolvo jää kontulaan. Joo, ei, ei se ketään Ei niin. Mä halutaan nyt semmoinen otsikko, että tuhannes nuoli Jounin Teslaa yöllä. Tume ja Johannes jäivät jumiin Töölön torille. Otetaan missioksi, että joskus Ensi kaudella meillä on ajankohtaisessa aiheessa joku uutinen, mikä on meistä. Joo, mä en ymmärrä, miten ei kukaan ole tarttunut esimerkiksi siihen, että vanha summerin juontaja juotti toista juuri taloon tullutta uutta nuorta summerin juontajaa. Se olisi ollut kyllä hyvä otsikko, että yleläinen vei nuoren tubettajan, ba alaikäisen nuoren tubettajan ja baariin. Ja käytti hänen pankkikorttiaan. Niin, se olisi ollut hyvä otsikko kyllä, että niin sori, nyt meni jo, mutta voit tätä viekin sen kirjoittaa. Mitä pitää tehdä, että pääsee lehteen? Näyttää perseen reikä sen mä oon näyttänyt. En ole. Niin. <coughs> ja ennen kuin mennään toiseen aiheeseen, niin uuteen aiheeseen, niin mäkään käyn kusella. Voi vit. <coughs> Vanhat summerin juontajat kuuntelee tuhannesta. Nyt on jalat ristissä nimittäin. Alaselkä halutaan rikkoa. Niin säkin on lukenut meidän kommenteista tietenkin sen, että joku kommentoi melkein joka videon, että älkää istuko jalat ristissä, että se on huono alaselälle. No siis mä luulin eka, että, että sen takia sattuu selkään, kun on tämä koko skene mun harteilla, mutta sehän on vaan siis huono ergonomia. <coughs> Et, et, kiitos vinkistä. Mä oon nyt tässä niinku panostanut, että mä istuisin normaalisti kerrankin elämässäni. Nyt on aika mennä tuhannes aiheen pariin. Mennään, <laughs> Ja mennään. mikä se on meidän päivän pihvi? Kyllä, nimittäin nyt ovat trendihaukat lähteneet partioimaan. Eli mikä tänä keväänä kautta tänä vuonna trendaa? Et mikä on tämän kesän juttu? Mikä on tulevan kesän, mikä on tulevan vuoden juttu? Ja näitähän on paljon, tiedätkö? On, on tekoälyä, bla bla bla. Niin nyt Tänään paneudutaan sitten niihin, ja meillä on tullut tosi paljon myös katsojilta, kuulijoilta trendejä ja ehdotuksia, palautetta. Kiitos paljon niistä, me tosiaan pistettiin meidän Instaanet-tuhannes tämmönen Google Forms-jakoon, ja sinne tuli tosi hyviä kommentteja, niin niihinkin sitten loppupuolella paneudutaan. Kyllä, eli ehkä sunkin trendi, rakas kuulija, on tässä jaksossa mukana. Kyllä, ja ensimmäinen trendi on totta kai siis, koska minä olen nyt mukaan tässä, eli Sober Curious. Aivan, ja tämähän on siis jo aika pari vuotta vanha trendi, mutta nyt tää on niinku isoimmillaan, koska sä oot, sä oot. Joo, nyt kyllähän siis mulla on tämmönen, mikä, mä en vieläkään tiedä, mikä on siis bias äh, suomeksi bias, no, en mä nyt oikein saa päähän. Niin, niin jos tämmönen ennakko, ei ennakko-odotus, ennakkoluulo. ennakko-luulo. Niin, koska mulla on nyt tämmöinen bias tähän hommaan, koska mä oon itse mukaan tässä trendissä, niin sit mä kelaan, että kaikki muutkin on, mutta ei nyt välttämättä. Niin, tää on ehkä tämä näkökulma kupla, että sä oot vaan, no niin, nyt kaikki on sober curious. Niin, mutta siis ehkä tässä pointtina just se, että Lähestyy sitä omaa suhdetta alkoholiin mm. uudella tavalla ja kokeilee, että millaista on mennä vaikka pippaloihin ja joko juoda vähemmän tai olla juomatta ollenkaan. Ei mennä ihan mentalisavukkeeksi, mutta haluatko nopeasti kertoa sun suhteen alkoholiin? Tähän siitä jaksosit erikseen. Joo, kyllä tässä tästä... on pakko tehdä tästä joku tuhat eri videoina. Mitä, mitä enemmän vaikuttaja jakaa omasta elämästään, vähän jakaa liikaakin jopa, niin sitä paremmin sillä menee. Ja tästä saa hullun klikki-otsikoina ja muuta, mutta siis joo, kyllä mä oon muki ottanut. Et kiitti vaan äijälle, kun veit mut baariin. siitä se alamäki alkoi. No kyllä se alkoi sitä ennenkin jo. <tuh> Mutta siis et, otin syksyllä aika paljon mukia. Nyt on niin kuin pakko myöntää, että tätä podcastia ja niitä videoita mun kanavalla, mitä mä nyt on tehnyt, mitään tätä ei olisi. Mm. jos mä en olisi tässä vähän niin kuin tänä vuonna miettinyt tuota alkoholia uudestaan. Niin, no se on kyllä totta, että oot ollut paljon reippaampi tässä hommassa kyllä, kun ei ole niin mukimaistunut. Ja niin, ja sitten pakko myöntää, että ehkä isoimpia, Totta kai, toi ei välttämättä ole pelkästään se, että ei, ei juo, mutta siitä lähtee ehkä semmonen lumipalloefekti, että kun ei jota soppaa, niin säästyy rahaa hmm. ja säästyy aikaa kaikille muulle. Ja semmonen alkoholin pitkäaikaisvaikutus, ainakin mulla oli semmonen yleinen väsymystila ja vähän semmonen ahistuneisuus, semmonen, että ei musta oikein ole mihinkään, ei mistään tule hmm, mitään. Kyllä. Niin nyt on kyllä paljon enemmän semmoista, opportunismia mielessä ja sellaista, että oikeasti jaksaa herätä vaikka seiskalta aamulla ilman, että on ihan helvetin väsynyt. Mm, kiva, toi, kiva kuulla. <laughs> mutta mä kysyn. <laughs> <laughs> toi, toi on jännä, siis eikö sä nyt 25-vuotias? Niin mä uskon, että se on myös joku ikäjuttu, että Joo. ei tässä enää, tai siis sinähän jaksa, mutta minä en enää jaksa ottaa <laughs> niin Mäkin olen ollut nyt viisi viikkoa juomatta, koska mulla on tämä pääsiäispaasto, eli alkoholit on joka kevät, tämmöinen seitsemän viikkoinen. Mutta 25-vuotiaana mä taisin pitää ensimmäisen kerran tämmöisen pidemmän tipattoman, mm. koska just siinä iässä mun aivot sanoi, että nyt on ikäkriisi, niin. nyt on paha hätätila, ja en jaksanut enää ryypätä niin paljon, vaikka ryyppä silloin vielä ihan saatanasti. Niin ehkä toi on myös joku ikäjuttu, että tulee semmoinen, että hetkonen, nyt pitää vähän katsoa uudestaan, mitä tässä pitää niin. tehdä. Et, et. Ja on kyllä tullut siis paljon enemmän aikaa, että mähän on mennyt suoraan, siis tämä on tämä niinku perus. Perusväylä, mihin mennään. Et okei, no niin nyt ollaan hetki juomatta, sitten rupeaa toi avantoiminen kiinnostaa, sitten rupeaa kiinnostaa joku Ai, brunseilla tana. käyminen ynnä muuta. Et mä oon ihan siis stereotyyppinen, sober, curious, äijä. Siis, siis vielä joku tenniksen pelu, niin sä oot libressa mainossa oikeasti. Se on just näin. <laughs> Pystyt mihin vaan. Mutta siis mulki on ollut, mä oon joka vuosi kyllä pitänyt tipattoman tammikuun. Ylipäätään mm. tammikuu on siis ihan oikeasti. Hiljaisempaa aikaa, musta tuntuu ihan yleisestikin, niin että kyllä. ei ehkä jaksa niin paljon mennä. Ja on sillä, että no niin, nyt ruvetaan käymään salilla bla bla bla, ja se kestää ehkä sen tammikuun just. Mm. Ja ehkä mun pisin tipat on ollut just vappuun asti 21, mutta sitten silloin 21 vappuun, että no nyt heitä opiskelija juhla, niin mä juon yhden ykköskaljan jumalauta se humahti. Ja sitten mä olin silleen, että no niin ihan sama, nyt vaan ryypätään. niin, mä meillä se vappu. Niin, sitten mä rupesin vaan vetää kiisseliin silleen, että no ihan sama, mä nyt join yhden ykkösbissin ja mä oon ihan nousu humalassa, niin juoda nyt vaan kunnolla. Mä muistan silloin 25-vuotiaana, kun mulla oli jotenkin masennuskautta ja jotain ahdistusta päällä ja sitten mä olin silleen, että tätä pitää tätä elämää jotenkin nyt lähteä hoitamaan. Mä astin retkeilykamat, sovin kavereiden kanssa, että nyt lähdetään Lappiin vaeltamaan ja ostin mm. teltat ja kaikki kengät ja kaikki. nyt, nyt niin otetaan niskasta kiinni ja mennään vaeltamaan Lapin erämaahan. Joo. Ja sitten ennen sitä vaellusta mulla oli ensimmäinen pääsiäispaastoni, eli seitsemän viikon tipaton. Ja sitten kun se läheni, se itse vaellus, niin mä olin silleen, hetkonen, enhän mä ois tarvinnut tätä vaellusta ollenkaan, että toi niin, tipaton niin. ehkä oli se, mikä tähän tarvittiin, niin. mutta kyllä mä menin sen vaellukselle silti, mutta se ei ehkä ollut niin semmonen mieltä puhdistava kokemus se itse vaellus kuin se tipaton. Niin, ja mulkin on just ollut näitä tipattomia, ja aina ennen mä oon sit niinku lähinnä venannut, että tulee se helmikuu, että sit saa luvankaan vetää kiisseliä, Et mä en tiedä mikä nyt on vinksahtanut, että onko se niinku tää, että on löytänyt sen, että se niinku Alkoholin vähentäminen ei ole silleen, että sä luovut jostain suuresta välttämättä, vaan ehkä pitää mm. miettiä, että mitä muuta se voi tuoda sitten se niin kuin vapautunut aika sun elämään. Et nyt mä oon ruvennut tekemään podcastia sun kanssa, tehnyt duuniin, siis mm. kerronkin näillä käsillä tehdään jotain, mitä voi ehkä kaukaisesti kutsua työnteoksi, niin huomannut, että hei totta, että kyllä mä voin, että mä oon itselleni silleen, että mä en tee tästä semmoista kiellettyä hedelmää, että nyt et saa juoda, kunnes on vappu. Vaan mm. mä oon silleen, että hei poika, ryppää niin paljon kuin napaa vetää, anna mennä. Ryppää kuin pikku pesu sieni, sille jo. ota sitä viinaa. <höhöhö>. Mutta muista se, että sulla on nyt aika hyvä fiilis. Että haluut sä, että toi sun pilvinina romahtaa ja sä et niinku välttämättä sitten enää jaksakaan tehdä näitä samoja hommia samalta, samaan tahtiin. Mm. Et mietin näitä, niinku, että mitä, sitten, mitä siitä tulee, mitä siitä lähtee, jos sä rupeat vetää kunnon märkää. Ja tärkeintä tipa ja curious elämässä on, on se, että, että sä jaksat tehdä töitä ja, ja nostaa osakkeen omistajan arvoa. Mä ajattelin, että sanoit, että tärkeintä tipattomassa on se, että kertoo kaikille siitä. No se on kyllä totta. Mutta se on mun duuni vaikuttajana, tiedätkö, vaikuttaa menemään ja tälleen luoda tämmöistä ruokaa ajatukselle. Niin... niin... jos sä tästä puhuisi, niin mistä sä puhuisit? Ei, mulla on mitään muuta. Sun mu- isosta päästäkö? No niin. Ha, se on niin boring. Juttu. Ei siitä jaksa niin hirveästi, hirvesti jäppää. Ja siis pakko myyntää, että ennen mua jopa ärsytti tämmöinen sober curious, kun tyypit on sille, että mm. hei, mä mennään tänään vähän niin kuin kokeilee, että ei juoda ja mennään klubille. Et kokeilkaa teki, mun tuli semmoinen olo, että niinku tässä nyt jotain agendaa tuputetaan mulle. Äh, vähän äh, niin kuin lihansyöt vihaa vegaaneja. Kyllä. Et luonaan tämmöisiä mielikuvitusvihollisia itselleen, mutta ehkä se oli vaan sit sitä, että osu liian lähelle. Että ei niin. suostunut hyväksyä sitä että totta, että jengi, jengi oikeasti pystyy pitämään hauskaa tuolla klubeilla ilman, että dokaa ja niillä on niinku lauantai-aamun, sunnuntai-aamun ihan hyvä olo, vaikka ne on ollut ulkona. Niin en mä tiedä, tässä on tämmöisiä mut, ruokia ajatuksella. Mutta mullakin on semmoinen, mä en halua ikinä tuputtaa niitä, mitään sober elämää kellekään, koska siis usein se mun mielestä menee siihen, että et kai sä ymmärrät, että sun pitää tehdä enemmän töitä. Ja mä en niinku tämmöistä työntekoa halua fanittaa niin hirveästi, koska monet niinku rääkkää itseään sillä työnteolla niin saatanasti. Et sen takia tämmöinen Sober Curious-ilmiö on mun mielestä ollut silleen, että no joo, että et, et se Sober vaan sen niinku työminän takia vai niinku jonkun muun asian takia. Mutta sun kohdalla mä oon ylpeä susta oikeasti. Se on, se on kiva, että oot ollut selvinpäin. Mm. Ja meillä on ollut mun mielestä ihan kivaa niinku sun muissa, kun ollaan oltu selvinpäin. Niin, totakin mä oon miettinyt, että Just oltiin viime lauantaina täällä studiolla sille, meillä oli kämppäaprot friendien kanssa. Mm. Ja en sit siellä juonut. Ja mä mietin sitten sen illan jälkeen, että kyllä mä oon niin väsytti aamulla, mutta mä mietin, että okei, okay, mitä mä olisin tehnyt toisin, jos mä olisin ottanut mukia. Et mä olisin varmasti heittänyt ihan samat läpät anyways, mutta mä olisin ehkä sekoillut pikkasen enemmän, laittanut niin, niin. vanhoille säädöille koodiin ja sillä lähtenyt kunnon amok juoksulla. Klassikko Tume. Et, et siinä ainakin siinä hetkessä tuntui siltä, että et nyt jos mä olisin ottanut mukiin, niin ilta olisi mennyt about samalla tavalla, mutta hmm. mulla olisi vaan hirveä paha olo nyt ja mä en voisi mennä Kuusijärvelle avantoon. Näinpä, avannon takia sitä Sober Curious-elämää Mutta siis, eli on, onko se nyt näin, että kevään 2024 trendi on Sober Curious Lifestyle? Todellakin. Tuossa siis... oli tosi vähän Suomea tuossa lauseessa. No oli, oli. <laughs> Eli kiinnostus elämätapa. Kyllä, se on just näin. Ja oikeasti se on ihan fakta, että kaikki on omasta asenteesta kiinni. Se on vaan semmoinen opittu juttu. Mä mietin pitkään, että voiko mä mennä fine dinaamaan, Voiko mä mennä johonkin raflaan syö Ne on raskaita ilman alkoholia, Niin. Tai ainakin se ajatus siitä. Niin, että Voiko mennä syömään ja ei ottaa viiniä siihen kylkeen, mm. että se tuntuu ylitsepääsemättömältä, ei ei se on mahdotonta. Voiko syödä kampiina en no, pysty. okei, siis okay, tohon mä vedän rajan kyllä, to <laughs> tota ei, mutta just tämän trendin kautta huomaa, että sitten myös ravintoloissakin alkaa näkyä tota, että siellä on paljon laajempi valikoima niissä holittomissa, että on tämmöinen Sobar, Sobar, eli Sober, pop-up-baari, pitää joo, käydä joo, siellä, ja sitten, no tämä on nyt ehkä tämmöinen pikku blogi, että pakko, pakko sanoa, että mä oon siis, tämä on, on mun friendi Rafla, että pakko vähän shoutouttaa, tämmöinen ravintola kuin Teller, niin siellä on kuulemma tosillaan ajaa holittomia valikoima. No, sitä mä sinne. no mä oon menossa sitä, ja eiköhän me sinne päästä joku päivä, että shoutout vaan Teemulle ja mm -hmm. hänen, hänen kollegalleen, ketkä ravintolaa pyörittää. Että, sitä sitten innolla odotan, mutta joo, Sober Curious, onko sulla mitään tähän loppuun? Ei mitään, siis muuta kuin vaan, että hei, keep it hyvä meininki, sä hyvää ja älä dokaa enää ikinä. Bibio, mutta <tose> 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 Mut se pitää kyllä myötä, että sitten tässä on tämmöinen vasta-ilmiö tai vastareaktio, että sitten varmaan toi keulan veto on kovas nousussa. No se on joo, ehkä moni nuori käyttää niin laajemmalla spektrillä sitten päihteitä, että on kaiken maailman nokkoa ja keulaa ja ilokka, ilkkaa. <coughs> niin, että ehkä voidaan nähdä sitten joku tommoinen nouseva trendi siinä, että varmaan pitää baarienkin varustautua sille, että ruvetaan myymään sitä purkaa vettä siellä. <mukkut> <ksut> <skut> Et kyllä sen pitää niin sanoa, että tästä on ihan turha silleen mitenkään vaieta, että, että kyllä jengi vetää kamaa. Ja se on niin. nyt ihan, ei mua silleen, ei mua haittaa, ei mua kiinnosta, koska en itse mitään semmoista vedä, mutta niin kuin. Mm. Joo, viime jaksossa me tästä juteltiin, tästä kaman vedosta ja alkoi vähän jännittää, että apua, voidaanko me niin puhua tästä? <sut> niin, <sut> niin, miksei. Niin totta kai, me, niin miksei sitä tapahtuu ja hirveästi, niin se on tosi surullista, että se tapahtuu, mutta hauskaan se myös on. No ei, se Tämä, on että... kyllä, tämä on podcast, se on pakko niin, myöntää, vaikkei vaikka ei kummikaan meistä häkelle tai no, en mä susta en tiedä noiden muiden päihteiden suhteen, mutta silleen. Mä siis en mäkään siis kamaa käytä, ja se, että mä hain tästä sitä, että se hauskaan se on siis podissa siitä läppää heittää. Että mun se on niin kuin hauska setup niin kuin meidän no, kautta, onhan, ne ne, onhan ne, päihteet, onhan sitä, rykäähän siitä Saa, ja se ei naurata, vaan hauskaa se on. Hauskaahan se on. Siksi tuhannes. Seuraava kevään trendi, mitä me aistitaan, että on nyt kovassa nousussa, on syyhyjengi, on koolla hmm. taas. Meininki on muuttunut raamatulliseksi. On, on vitsauksia, vitsauksen peräät on syyhyä, on noroa, on kihomatoja, on täitä ja kaiken maailman, <issimo> että kohta Jumala pakottaa mut viemään mun pojan vuorelle ja antaa sille morasta, <pleksia> mutta tota... ennen sitä käydään läpi vähän syyhyä ja muita tauteja. Eli toka trendi on heppamehu ja erilaiset ihmiskokeilut, syyhy ja kulkutaudit. Kyllä. Kyllä siis Tuhanis ennustaa tässä, että fuck luonnon tuotteet, nyt me haetaan ruohonjuuren sijaan helpotusta elämää puuilosta ja eläinlääkäristä. Kyllä, kyllä. Siis kun kutina käy niin sietämättömäksi, että sun pitää rasvata itse sillä moottoriöljyllä, niin sitten tietää, että on vuosi 2024 niin. lähtenyt kunnon käyntiin. Mutta eikö niin, että kyllähän nyt eläinlääkäri on varmaan vähän kalliimpi kuitenkin kuin ihmislääkäri? En mä tiedä, mä en ole käynyt eläinlääkärinä. No pitäisikö meidän käydä joskus siellä? Niin, että voisiko, voisiko sä katsoa nyt tuon mun oudon läikän tuolla mun välillä. Niin, että tässä on rekku, tai siis Johannes, mut sanoin sitä rekuks. Ja nyt pitäisi modottaa tää kaveri. Niin, kyllä, eli meidän siis tulevaisuuden trendi että käykää eläinlääkäri näyttää teidän vaivoin. Niin, ja sitten eläinlääkiksi on helpompi päästä niin Onko? opiskelemaan. Onko? No, siinä on niin paljon hakijoita kuin nuori, äh, ihmislääkikseen, niin siinä on siis ihan, nähdään tässä tulevaisuuden trendi, että siis kyllä siellä kohta alkaa ihmisiä lappaa eläinlääkäri ilman niitä eläimiä. Et sinne vaan kukaan. Kyllä, kyllä. Sitten tulee jotain uutisia, että joo, nyt on, nyt on eläinterveydenhuolto kyllä erittäin ruuhkautunut, että ihmiset ei pääse hoitoon. Mun yeah. monen saat jonona tuonne niin kuin pienellään klinikalla niin siinä on kuukauden jono, että mä pääsen näyttämään mun varpaan kynsiä, ne on niin tulehtunut. <tuh> Mutta siis kyllä ylipäätään nämä kaikki kulkutaudit ynnä muut tämmöiset vitsaukset, nämä tulee yleistymään. Jengi poppaa antibiootteja, taudit kerää resistenssiä niille ilmastonmuutos, ihmisten liikehdintä, globalisaatio. Aiheuttaa kaikki, tämä kaikki aiheuttaa sen, että me ollaan kohti ihan vitun kipeänä koko niin, ajan. Tosi ja kurjaa. Siis mä oon, tämä on täysin totta, koska mä oon lääkäri, koska mä mietin kerran kerran lukiossa, että mä Niin ootkin totta. Mut joo, että ainakin chat CPT mukaan mä kysyin siltä, että onko tämä totta, mitä mä äsken sanoin. Niin se oli no joo, kyllä toi kaikki reality can be whatever you want. <laughs> Hyvä, kun kysyit. Mitä mä kysyin? Et sä kysynyt mitään, vaan mä aloitin tämän vaan. Koska mä googlasin hauskoja tai ei niin hauskoja sairauksia, että mitkä voisivat olla tällaisia isoja epidemioita, niin mä löysin tämmöisiä kuin alien hand syndrome. Okay. Se on oiraryhmässä kärsiville on neurologinen pakonomainen tarve varastaa asioita ja koskea tuntemattomiin ihmisiin esimerkiksi ylävitosten ja koskettelun muodossa. Tää on niin kuin Lloyd kiviä kaikille. Kyllä. Sairaudesta kärsivien kädet elävät siis periaatteessa omaa elämäänsä. Eli tällainen epidemia voisi olla. Mä en tiedä, mulla varmaan on toi koska jos pöydässä on karkkikulho, niin oh my god, viekää se pois, koska mä haluan mm. koko ajan ottaa siitä. Aa. Mun kädet elää mun omaa elämää. Sä oot semmonen pikku herkkupiirse. <laughs> <Jees>, kyllä. <laughs> <laughs> Mutta löytyi toinenkin epidemia. -idea, no idea, nimittäin pornopäänsärky. No niin, eli ää... siis PPS. <laughs> <tulut> Turhautunut intialaismies marssi lääkärin vastaanotolle ja kertoi saavansa päänsarkoja joka kerta, kun katsoi pornoa. Eli siellä on katsottu, kun kauriit nuolevat Teslaa öisi. <tulut> ja mä mietin, että mitenkään tämä keissi on niin mennyt. Että onko se intialaismies on sellainen, että joo, että nyt on tällainen tilanne, että aina kun mä katson jynkkyä, niin ai saatana, päähän sattuu. Niin onko lääkäri ollut vaan no niin, ootko miettinyt, että sä et kattois jynkkyä? Niin. Sitten se mies on, ei, nee, ei kyllä, kyllähän tämä on pakko olla. Joku lääke, en mä, en mä siis, kyllä mun on pakko katsoa, kun Jouni Ainalin <laughs> Tesla nuollaan. Seuraava trendi tänne on kirjoitettu, sä oot kirjoittanut tänne, että hemo ripuli, kyllä, tää on trendi? terve, meikä, tamburiini, mandariini, siis kusi perseellä ja no sentään oksensin ihan oksennusta, ettei ollut toisinpäin, se olisi ollut vähän ikävää, mutta sunnuntaina oli aivan järkky siis, en tiedä mikä oli, mutta jumalation, mikä olo. Okei, okay, mistä tämmönen oli tullut siis? Mä en tiedä, se oli varmaan se, kun mä olin mennyt lauantai leikkimään keski-ikäistä faijaa tonne jumboon, menin susipuffaan syömään ja siis se, <coughs> se lohi oli kyllä vähän liian halpaa ollakseen niin kuin <coughs> niin, niin. hyvää. Söin sitten sitä siellä, mä en tiedä onko se tullut siitä vai onko se tullut sieltä vuosijuhlan ruuista vai mm. silliksen ruuista, mä en tiedä mistä se on tullut, koska mun kaverit, yksi kaveri sai jonkun pikku oksun okay. kanssa. Mutta siis ihan järkyttävä kustaan perseellä oksennetaan menemään meininki. Ei. Onneksi mun vessa on sellainen, että se on niin pieni, se on semmoisia vaatekaappeja rakennettu, mm. että se pönttö ja se suihkulattia on erittäin taktisesti sijoiteltu. Eli kun sä meet siihen pöntölle oksulle, niin sit sä voit toiset päästä silleen hyvin sinne lattiakaivoon heittää vedet. Todella hyvä! Hei, onneksi olkoon. Tää siis, eli tämä on siis sun mielestä trendi 2024, hemoribuli. No se vähän noihin kulkutauteihin ja muita niin liittyy, että siis tota on liikkeellä ihan törkeästi, että monet seuraajat sanoivat, että joo, mulla oli sama homma, että kiitos vaan. Mutta sehän se vaikuttaja on, että nyt vaan levittää sitä tautia. No, siis, se on justiinsa näin, ja tässä oli myös hyvä se, että mulla tuli siis tää sunnuntaina, onneksi tulivat tuli sunnuntaina, koska oli kaikki nämä meiningit ohi, ja olin ehtinyt käymään vielä avannossakin. Mä suostuin vielä heittää mun friendit himaan sieltä sillikseltä, että mä ajelin sitten ympäri Helsinkiä, heitin vielä yhden kaverin lauttasaareen, ja että okei, nyt mun on pakko hetki levätä, ennen kuin voidaan ajaa vielä niin eteenpäin. Joo. Ja sitten mä olin vaan, että Ei, nyt mä käyn purjoa, että mä niinku ihan kaiken ulos. Ja sehän helpotti saman tien onneksi. Ja sitten mä olin vielä silleen, että oli pakko edgettää tätä oksentamista. Mun varmaan jostain jaksosta, kun sanoin, että oksentamisen edgettäminen on kivaa. On. Niin mä edgetin sitä silleen, että mä olin tuossa saanut auton lainaa, niin mä halusin käydä peseä se on kiva ele. Aha, niin sä mä sä menin autopesuun siis autopesuun auto himmeessä niin kuin norossa vai mikä ikinä olikaan. Ja mä siis joudun menemään kahteen autopesulaa, koska eihän mä tiedä, miten auto niin se eka paikka oli menossa jo kiinni ja totassa niin. oli hirveä jono. Ja siis, ai vitsi, mikä fiilis istuu siinä sille ahistaa ne, ne harjat pyörii ihan täysin ja mä oon silleen, että ihan just lentää laatta, mä kuolen tähän, mutta vitsit, tietää elämänsä, kun tuntee kuolevansa. Et joku seuraajat hyvin sanoi, että poika halusi syyhyn, sai vain ripulen. Mutta niinhän se meni. Neljäs juttu on se, että aivan törkeä kevätkiima on lähdössä käyntiin. Ennustaa erittäin viriiliä kesää. Jengi haluu nussia. Kyllä, idästä nousee matalapaine ja lännestä kevätkiima saapuu Suomen siis, ylle. Sehän on siis trendi, että jengihän eroaa keväällä, viettää semmoista rattopoika-elämää sen kesän. Ja syksyllä on sitten aika ottaa tämä coughing season. Eli otetaan aika tyyppisiä rinnalle, jonka kanssa sitten hengaillaan tämä syksy siinä lämpimässä viltin alla. Kyntti valossa, koska ihmiset on nykyään niin sitoutumiskammosia ja valikoimaa on niin paljon, että ei vaan voi silleen seurustella. Et tiedät, joskus 60-luvulla ei mitään tindereitä swipailtu, vaan mentiin kattoo, että se, okei, tässä on nyt kylällä kolme vapaa tyyppiä, onks toi mulle sukua, Aa, no se on vaan pikkuserkku, no sehän toimii, let's go. Et Kyllä. se valikoima on nykyään niin laaja, että on vaikea joillakin niin päättää, tyytyä siihen mitä on. Näin, eli siis tämän, tämän kevään trendi on Rattopoika. Rattopoika, ja onko näin, että reisimajoitus? Kyllä, siis se on, se on, tämän kesän top, top 10 majoitus, ehdottomasti ehkä jopa ensimmäinen. Reisimajoituksia tullaan näkemään, eli siis majataloa vaan auki jokaiselle, ja ei siinä. Mä en oikein usko, että mä tähän trendiin hyppään, koska niin. mä oon niin pitkässä parisuhteessa, että mä en tällaisista, tällaisista jutuista tiedä mitään. Mutta siis pidä kiva. En mä tiedä, sä tiedät. Mä ajattelin, että jos vaikka rakastuisi tähän työntekoon silleen, mulla ei ole aikaa enää pelleillä tolleen. Eli sä oot lop, lopettanut juomisen, naisten kanssa sekoilun, no. ö, Jouni Ainalin Aynal, Teslan nuolemisen, <höhö> eli susta on tullut toinen työtekevä Sigma-mies. No ehkä beta, mutta mennään sillä. <höhö> mutta siis ylipäätään siis kesä se on aivan, onhan se ihan sairas meininki, siis edetään sitä Suomi-filmi-elämää, käydään vähän uimassa kesäyössä ja sen sellaista. Jengillä kyllä on enemmän energiaa, jengi on viriiliä, olla viriliä kansaa. Eli sä, että kesän niinku trendi on onnellisuus? No kyllä, ja sitten syksyllä voi käpertyä siihen pimeään koloon nuolemaan haavoja, kun ei silloin ole aikaa, ei silloin jaksa deittää, kyllä, kyllä, on pimeitä ynnä muuta. Mutta ainut mitä mä sanon, että kannattaa hommaa joku sertifikaatti, tiedätkö on tää suomi -lippumerkki vai mikä sen nimi on, kaikki, niin varmaan pitää alkaa hommassa semmoisia sertifikaatteja ihan syyhyy varten. Et moi, lähetkö meille? No, näytä sertifikaattia. Okei, mä voin lähteä, koska mä en halua mitään syyhyy. Eli vähän niin kuin koronapassi, mutta syyhypassi. Joo! Et pitää näyttää baarimikolle. No kyllä, nyt ehdottomasti siis THL tai joku. Syyhyvilkku. Syyhyvilkku. Ootsä poistanut koronavilkun sun puhelimesta? Pitäisikö lataa se uudestaan? Yeah. <laughs> mä, Voisko mä... sen vaan niinku laittaa syyhymodeen? Siis jos siitä saisi jonkun, jos se saisi niinku enemmän semmoiseksi tindermäiseksi, että <laughs> et niinku etsi koronaa läheltäsi, koska olisi se ihan läppä taas saada. <laughs> kyllä siitä. kyllä, eli syyhyvilkku ja Hotboy Summer. Mutta kannattaa myös siis tänä kesänä varoa ihan syyhyä, jos on tapaan lähteä kerholta kodin sijaan reisimajoitukseen. Seuraava trendi. Tekoäly ja medialukutaito. Tekoäly tulee, oletko valmis, Tume, mitä mieltä saat tekoälystä? Me ainakin tuossa, oliko se tokas jaksossa, katsottiin sun kikkelikuvia. – Niin, nahkapyssyä. – Niin, ja se oli tekoälyllä tehty, eli se AI-nahkapyssy oli niinku juurtunut mun mieleen ainakin oliko, oliko tekoälyllä tehty? – No kyllä mä vilkasin, kun me oltiin nyt salilla ja sait että hei, kato, se ei ollut tässä. no ei ollutkaan, se on erinäköinen. Se oli eri persona. Siinä oli eri semmoinen niinku energia, koska sun oma on sellainen niinku pulassa oleva niinku, poikanen. No, – Tämä on hyvä Ei juttu. mennä siihen. <laughs> – <laughs> Joo. Joo, no tekoälyssähän on ollut jonkun aikaa trendi, mutta siis... Mulla on vähän semmonen vibe, että vaan sen takia, että voi tehdä jotain, ei meinaa, että pitäisi. Et vähän niinku, kun oon Oppenheimer niin kuin mä kävin katsomaan Oppenheimer-leffan, että oliks ihan välttämätöntä keksiä atomipommi. No ei se ollut mun mielestä niin, niin fresh. Niin. Ja tää tekoäly, vaikka se ei nyt räjäytä mitään kaupunkia kokonaan. Vielä. Vielä. Niin on se kyllä mua ahdistaa se, ja just tämä, että kuka tätä on pyytänyt, että se on oikeasti just ne duunit, mitä ihmiset tykkää tehdä. Niin ne aiotaan nyt korvaa sitten. Että niin. ihmiset tykkää tehdä leffoja sinne, se on niinku ammatti. Niin sitten näitä lähdetään nyt korvaamaan. Niin mun mielestä se on tosi mälsä juttu. Niin, että et just tämä OpenAI, tämä Sora, siis ne videot, mitä se pystyy tuottamaan, mm -hmm. ja se miten nopeasti se on kehittynyt. No voitte käydä katsomassa semmoisen videon, että Will Smith syö spagettia video kuusi kuukautta sitten, tai viime vuonna, Joo. ja nytten. Ja siis se, se on aivan huikea se kehitys, miten Kyllä. nopeasti toi on oppinut toi tekoäly tekemään aidon näköisiä videoita. Ja musta tuntuu, että nyt syntyy semmoinen uusi elokuvagenre, eli kotivideot. Että et, et siis tulee varmasti joku nettisivu, mm -hmm. johon kerätään yhteen kaikki tämmöiset niin kuin käyttäjien makuuhuoneessa luodut elokuvat, eli Pornhub, vaan siis... <laughs> Näitä tekoälyleffoja. Ja sitten niistä syntyy, voi syntyä jotain kulttiklassikoita, koska nyt ei ole enää mitään gatekeepaa, koska kaikilla on mahdollisuus luultavasti mm -hmm. jonkun ajan päästä tehdä tämmöisiä ihan Hollywood-tason tuotantoja yksin läppärillä. Joo, se on totta. Ehkä saattaa, mä veikkaan, että menee siihen, että näillä tehdään niinku semmoiset kuvakäsikirjoitukset ja demot näillä tekoälyillä, mutta sitten mä en tiedä, mä ainakin kaipaan mun taiteeseen sitä ihmiskosketusta. Mitä se on muutakin teet? kuin? Ei, ei, mä, en mä siis vaan kulutaiteen niin, niin katsojana niin, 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 kaipaa, niin, niin. mitäs taidetta sä teet. Tää podcast on tosi iso taidetta oh, oikeasti nö. että nyt on Teslaa nuoltu tässä jaksossa ja taidetta, taidetta tehty. Niin. Että, yep. <laughs> niin että, kun mä katson taidetta, niin mä kaipaan siihen sen niin kuin ihmisen valinnan vähän niin kuin. Niin ja siis, mutta on ihan totta, että mä en usko, että nämä myöskään välttämättä poissulkee toisiaan, ainakaan niin, vielä. Ehkä. Mutta kyllä mua kiinnostaisi nähdä, että tässä maailmassa on varmasti paljon ihmisiä, joilla on hyviä, tai ihan hirveitä idiksiä, mutta ne ei vaan pysty tekemään sitä, koska hmm. niillä on resursseja. Niin tavallaan tämä myös mahdollistaa sen. Totta kai siinä on ongelmia, että, että millä tätä tekoälyä koulutetaan, että jokuhan on tehnyt sen taiteen eka, minkä se sitten, minkä niin mukaan totta. tekoäly opettelee, että niin kuin jonkinlaista regulaatiota voisi olla, että vaikka jotain niin kuin vesileimoi siihen videoon, että heitä on luotu tai jotain semmoista, mm. koska sen voi vielä tunnistaa jotenkin, että okei, okay, tämä on tekoälyn tehty, mutta jossain vaiheessa ei välttämättä enää voi. Niin on tuo ahistava kela siinä, että joku soittaisi vaikka FaceTimeia mun äidille ja se olisi tehnyt tekoälyllä mun naaman siihen ja se pyytäisi rahaa siltä. Niin. Ei olisi tulossa saamaan, koska äitillä ei ole rahaa. <laughs> <laughs> Sinänsä niin. huono idea, mutta ahistava, ahistava niin. kela. Ja mä, mä haluan vaan sanoa sen, että silloin. Kun minä olin nuori, niin ei ollut tollasta, ei ollut tollasta kuin tekoäly, eli AI, AI, oli vaan AI, isä, älä lyö ja AI, vittu mun olkapää. <tuh> Mutta niin kuin puhuit tuosta, että sä haluat sen ihmislähtöisyyden siihen taiteeseen, <tuh> mitä sä kulutat, niin on, mun mielestä se on hyvä myös meillä, että me ollaan tämmöisellä oman sielun myyntialalla, eli ihmiskauppa-alalla. <tuh> tätä kuunnellaan varmaan sen takia, koska me tässä jäpätään, tai sitten vaan sen takia, että tässä on kiva kivaa studiosetappien tietää. En niin. mä tiedä, minkä takia tätä edes kuunnellaan. Mutta meillä on se, että et niin kauan kuin ihmisiä kiinnostaa toiset ihmiset enemmän kuin robotit, niin mm. me ollaan niinku ihan safe, ainakin vielä. Ellei sitten jossain vaiheessa, ellei mä itse luo jonkun tume tekoälyrobotin, joka sitten vaan oksentaa kontsaa mun antamilla ö, säännöillä 27, semmoista kun on brain rot ö, kamaa. Kyllä. Ja sitä voi sitten ihmiset kuluttaa. Se on suunnelma. Se olisi muunelma. Mutta Ehkä tämmöinen loppukaneetti on se, että mun mielestä tekoälyssä on tosi paljon mahdollisuuksia ja se valjastaa ehkä ihmisiä sitten tekemään semmoisia asioita, mitä ei vielä voi tämmöinen robotti tehdä. Et kaikki mm. tämmöinen mekaaninen työ, mikä saattaa joidenkin mielestä olla vähän tylsää ja ei mm. silleen täytä sitä, käytä kaikkia sitä ihmisen potentiaalia ja sitä ihmisyyttä, mm. niin tulee enemmän aikaa tehdä tollaisia ihmisjuttuja. Et siinä voi nähdä sen hyvänkin puolen ehkä. Niin totta. Ja sitten musta tuntuu, ja mä toivon myös, että ihmiset myös sitten kehittyy jollain tavalla. Nosta seuraavalle tasolle jotenkin. Et mitä sitten seuraavaksi ihmiset tekee? En tiedä. Tämmöistä ruokaa Käy ajatukselle. Oksenta. <suh> niin, mutta ihminen on kyllä semmoinen laji, joka vaan syö itseään, että eiköhän kohta joku vie kaikki lelut meiltä pois, kun joku keksi tähän jotain tosi törkeä tuolla OpenAI-sura-videotyökalulla. työkalulla. <suh> No mut olipas saas hirveet paasaus. mennäänpä johonkin hauskaan nimittäin Kyllä. nyt. 2000-luku tulee takaisin, koska ah. mitä se sanottiin, niin se on nyt totta. Okay. Eli Johannes, tää on sun ilo ja onnenpäivä. Yes. Käy kaivaa se sun Fedora-kaapista. Yes. Stereo Love soi, matala on in uh. ja vanha kunnon Eurodance tulee takaisin. Sanon mun sanoneeni. Todellakin, siis mä oon odottanut sitä, että mä oon niin vanha, että mun nuoruus eli vuosi 2007 tulee ison bäkkiä. Kyllä mun on nyt pakko sanoa, nyt ollaan vastiin vuosi 2003-2006. Mm. Se 2007, kun soi, soi raappana maasta maahan, mulla mm. on haaremihousut siis aivan ehdottomasti naulan kantaa ja myös se jäbä, joka pulappaa sinne harjukasin terassille, missä ne kaikki tyypit kattoo niitä epäkuuleja tyyppejä nenävarta pitkiä polttaa mm. röökiä lämpölampun alla. Niiden leuka tippuu maahan, kun se yksi tyyppi pulappaa sinne sillä Jack and Jones viiksi e paidalla ja punaiset farkut päällä. Se jäbä on se lisän Alko, niin kuin dyyni kakkosessa. Se jäbä resetoi tän kulttuuriin. Me tarvitaan tämmöisiä tämmöisiä uran uurtajia. Viiksi paita, joo, ja sitten joku semmoinen pöllökaalakoru, mitä tytöillä oli vuonna 2012. Joo, sitten semmoiset neon topit, siis oikeasti jonkun pitää vaan nyt päättää, että tämä movementti alkaa nyt, Et trendi on se, mitä valtaossa päättää, että se on. Eli nyt kuulit täältä sen ensin, 2000-luku tulee takaisin isolla kädellä, joten nyt kannattaa mennä katsomaan, että joko sieltä Jack and Jonesin valikoimasta löytyisi niitä pappa-viiksipaitoja. Eli viikon päästä tumen voi nähdä pilleisfarkuissa. <coughs> <J> joo. <coughs> Lähetään niistä värifarkuista <coughs> no kuitenkin. Niin. Et ollut valmis kuitenkaan. No en mä ehkä no, on, ehkä muut löytyy jotain kireitä farkkuja. Mä en ole varma, mä ehkä jo laittanut ne eteenpäin, mutta toivottavasti löytyy. Ja ehkä nyt helpoiten, miten tähän trendiin voi hyppää, on käydä ostamassa semmoiset Kanye West aurinkolasit, missä on ne viivat, ne semmoset vaakaviivat, joo. ettei ihan näe läpi niistä. Ne oli upeat. Joo, ja Paul Frankin paidat. Tuoraan ne väkkiin. Tuoraan ne Mä Fedoran. Yes. Milady. <tri> no huhu, tässä on jäpätty kerta kaikki sen paljon, mutta sehän on trendikästä jäppää mikkiin. Mutta Johannes, olisiko sulla jotain omia trendejä, oletko huomannut? No mä oon niinku huomannut, että tällaiset jutut on nousussa ne nousee 2024 keväällä. Että esimerkiksi tämmöinen, että naapurille ei enää sanota rapussa moikka tai moro, vaan sanotaan hei vaan suheiluville. Mun mielestä se on, se nouseva trendi. <laughs> okay. Sitten sana hemajö, joka okay. tarkoittaa siis isoa. Voit sanoa se esimerkiksi, että oo hemajö darra, tai aamulla tuli hemajö paska. Okei, okay, toi on niinku uusi. Mä käytän siis itse vaan sanaa hemo. Joo, mutta hema, hemajö", se on just 2024 kaikki käyttää siitä. Okei, okay, on nyt keksitty äsken. Öö, en itse asiassa yksi tuttu keksijä sanoi, että voitko sanoa podcastissa. Mä sanoin, no okei, okay, aina 500 euroa ja siinä oli katsing. <laughs> <laughs> Miten toi, toi markkinoilla käynti? Markkinoilla käynti, se tulee olemaan niin kuin maalaismarkkinat, silakkamarkkinat, kaikki markkinat oikeasti. Joo. Sitten normi boy summer, eli ei hot boy summer, ei kuumia poikia vai normi poikia, että ei, ei niin kuin paineta upeilla vaatteilla ympäri keskustaa isoissa porukoisia, vaan lähipuistossa niin kuin, kiitotaan kaalia niin. normi boy summer. Öö, sitten puuhelmet, ne tulee takaisin. Puuhelmet auto. vai puuhelmet? Puuhelmet. Ah puhelimet äh, tota, tulee takaisin myös auton istuimiin. Joo, no ihan sika epämiellyttäviä, kyllä, Joo, <coughs> ihan hirveitä, mutta sori, nämä ei ole mun keksimi. <coughs> Sitten on kans tuo äh, toi, mun on kengässä sanonta, niin se tulee tosi isosti backiin. Se tulee aivan todennäköisesti backiin. Kyllä. Niin sit vielä yksi tämmöinen trendi, että kun sä oot maton ongella niin maton ei enää sylkästä, vaan sitä niinku kunnolla imastaa. Silleen, Miksi mik sä syljät siihen matoon? Eikö se ole tarpeeksi kär... Siis mä tiedän, että se mato on tosi kinki, että se haluaa kiinni koukkuun, mutta mm -hmm. ei se tarvitse nyt sen päälle. No se ei tarvi enää, koska se oli vanha trendi. Nykyään sitä imastaan tällä. Milloin toi on ollut trendi, että matojen päälle syljetään? Kyllä se on ollut iso juttu. Okei. Re, o, yritä ottaa trendeistä selvää. muuten ihan ohi. Mä en tiedä, että sä tämmönen boomeri. Sä oot tommonen, niinku, sä oot jäljessä, eli tosi isosti jäljessä. No niin just. Kyllä mä tiedän näin jutut. Hemajö. Hema Onks se Hema jotain tiettyä äänessä, vai mitä se pitää sanoa? Ihan siis voi olla silleen Hemajö darra oikeesti. Ihan Hema darra. Hemajö pizza oli. Hemoset on oloset. Kiviset ja soraset. Kyllä, mutta oikeesti siis mä halusin mennä katsojien trendeihin, koska siellä Instagramissa meille tuli paljon trendejä. Todella paljon tuli vastausta syystä? Kyllä että taudit tulee yleistymään. Sairastelu, heppamehut, norovirus, ne tulee iso juttu. Ja siis mitä? Meet Wurstista on löytynyt jotain sinne kuulumatonta, muistatko myös sen hev hevosen lihakohun? Kyllä, apua lihassa ne on eläintä, eli, eli hevosta ei. löytyy jostain lihatuotteesta. Voi ei, kun ei hevosta voi syödä, kun sillä ratsastetaan. Sä voit ratsastaa ihan millä tahansa eläimellä, jos sä vaan uskallat, kuule. Se ei oikeuta sitä, että se olisi jotenkin parempi elukka. Kyllä, mutta tällä kertaa metukasta on löytynyt hepatiittia, okay. eli sairastelu vaan jatkuu. Se joo, on iso joo. juttu. joo. joo. Ö, ja kohta varmaan Kindermunista löytyy Salmonella, eikö Aion. sekin ole ollut jo trendi, mutta sehän on varmana. kiva. Se on hyvä, että ihmisten tota vastustuskykyä vähän testaillaan vaikka ajoin. Seuraava katsojalle, että tämä trendi on siis vaan ylipäätänsä hauska juttu. Tämä menee nyt sanat sanaan. Yes. Se, että kun ompi töissä lounastunti, niin voi lämmittää hernari purkin ja antaa siitä puolet työkamulle. Ystävän tekoja, mukavaa yhteistä puuhaa sopan lusikointi. Ihanaa. Ihana trendi. Ystävällisyys ja pienet teot. Kyllä ja torstai hernari. Ei ole enää torstai Kalle. Ei, ei ole ujot torstai hernarit. Niin tota, eli sitä lusikoidaan siis samasta kulhosta samalla lusikalla kaverin kanssa. Ja sitten iltapäivän palaverissa katsotaan toista, kun pääsee paukkuun. He hei, ihanaa. Mitäs, Kyllä. mikäs tää on nämä sometappelut, kun Joo. tiktokkaat hakkaa toisiaan? Nämä on iso trendi meidän katsojen <laughs> mielestä nähtävästi, että nämä tiktokkaajien muiden somettajien niin kuin tappelut, siis nyrkkeilymatsi. Eikö toi Venä toi, oliko se Max Blomfeld vai Jaakob? parkkali, joka oli silleen, oliko se Maks, joka sanoi, että kyllä mä voisin tuo Tume-haastaa, että sitä olisi kiva vetää päähän, ja ainakin helppo osua. No näinpä. <tuh> en Sitten muista täällä on. Tällainen trendi, kuin luovat harrastukset, rap-ura, vaatebrändin perustuneen podcastin tekeminen, tai jännäkös menuorena vaan niin kuin sanottiin, että että, muut, että meidän pitää tehdä sketsisarja tai meidän niin. pitäisi tehdä, ei ollut podcasteja mutta rappilevy, niin sitä vaan sanottiin. Eli siis selkeä trendi on se, että jengi puheiden sijaan tekee ja se on hieno nähdä. Se on kiva. Mutta on toi kyllä vähän memetoin, niinku, että kaikilla junnuilla on oma vaatebrändi ja etenkin track suit, missä on siinä munan kohdalla hiton iso joku logo, mitä näitä on, joku voice, legit ja leisede ynnä muuta. Et, öö, mä en tiedä. Mutta mulla oli ihan törkeä hyvä läppä tähän, Joo. koska me mietittiin vähän täällä tuhannesmertsia ja mä kävin teettää siis samplen Sun elämäsi tuhanneksesta tracksuitista. Wow. Ja sit mä tein sit samplen, mutta mä tajusin, että Tämä ei oikein 25-vuotiaan jäppääjän päälle sovi tämmöinen verkkari. Jossa on siis eli tässä... se tulee mulle, 31-vuotiaalle päälle. <laughs> Itse asiassa kyllä, silleen, se oli vähän, mä en ehkä ihan sitä pysty rokkaamaan, mulle ei ihan riitä siihen, että Joo. mulla on niissä housuissa niin kuin harma, eli ihan järkyttävä iso se logo, mutta eiköhän me jotain mer keksitä ja siis mä tuun tuohon finaalijaksoon se, se, ne housut jalassa. Yes, loistavaa. No siinä oli muutama katsojien trendi. Kiitos Voidaan niistä. jossain part kakkosessa käydä näitä enemmän läpi. Todellakin. Kiitos niistä. Mutta mennään nyt eteenpäin nimittäin klassikko-osio. Kyllä, eli viestejä ja kyssäreitä kuulijoilta. Tässä tulee ensimmäinen. Tume Please julkaise uutta musaa, koska hävettää myöntää, miten paljon luukutan tätä tyttöystävä kappaletta ja rikas biisiä viikoittain. Hei, kiitos sulle. Hei, mitä mieltä sä oot tästä, että meidän kuulijat on noin törkeät valehtelijat? Hehe, he, hauskaahan se on. <laughs> Mutta tuleeko sulta uutta musaa? Tulee ehdottomasti. Jos se jotain nälkäisiä tuottajia, niin laittakaa laittakaa mulle viestiä, että tuutte varmasti olemaan tästä etenkinpäin päin nälkäsiä, koska mitään rahaa teille en maksa, mutta voidaan yhdessä kehittyä ja duuna musaa. Ja kyllä mua kiinnostaisi jotenkin tulla taas takaisin noille musa-areenoille jollain tavalla, että siis se on kyllä koko ajan tuossa mielessä ja etenkin kun tämä podi menee pikku niin ehkä täällä voi tehdä muutakin kuin vain jäppää mikkiin täällä studiolla. M mutta siis sunhan pitää uudistua, että ei enää Joo. mennä niin tuolla räpillä, koska mun mielestä kun 2000 luku on nyt tulossa takaisin, niin kuin me käytiin läpi, ja vuonna 2007 asiat tulee olemaan iso, niin miten olisi vanha kunno Suomi Regee. <laughs> mä otin Sen tota Eurodanssiä, mutta siis. Suomi Regee, että mä ma maa ja maasta maa ja, maa. ja maa maa. Joo, että ala, ala laulaa silleen niin vähän murtaen Suomeen. Joo. Silleen, Mitä isompi pää, sitä kovempaa se jyti se, kun se kaatuu. <tos> Tossa on biisi aihe. jotain iso pää täysin täyteen. Kyllä, kyllä. Täyteen, <coughs> täytetään se täysin täyteen. Ja joo, joo. <tos> <tos> kyllä, feed jalka. No nopsajalka. Tontilla jalka. taas. Mutta viimeinen kommentti tähän lyhyeksi jääneen klassikko-osioon. <coughs> joo, mä luen tämän, koska Anna mennä, on ihan... koska mulla on niin aggressiivinen lukiääriä, että mä lukisin sieltä jotain ei, niin ei, sanoja. Anna mennä, luet tätä. Mä haluun, mä haluun Nyt vähän, sä kun mua. Nyt sä menna, sä menna, mua. Moi Tume ja Johannes. Mun avovaimolla on iso pää. Tää ei oo ennen ollut ongelma, mun nyt kun on alkanut kuuntelemaan tätä teidän paskapodia maanantai iltasin alasti sängyssä, niin tää on muodostunut ongelmaksi. Joudun koko ajan kuuntelemaan ja sitä myöden vastailemaan kysymyksiin, onko mulla iso pää, mitä mieltä oot mun päästä, Mul, sulla on normaali pää, mulla on vitun iso pää ja miltä siihen nyt sitten Vittu. Anna mä Okei, okay, mä kokeiltiin äsken, mutta nyt mä tän ihan Joo, vaan siis. mutta mulla meni tosi hyvin, kunnes mulla Mulla on niin kuin tosi Sä kiitos, kiitos, yes. Ja mitä siihen nyt voi mukaan vastata? Joo, sulla on iso pää. Sulla on itse asiassa niin iso pää, että sun äiti ei pystynyt kävelemään sun syntymän jälkeen. Et kiitos vaan tästä. Ja naurattaahan se. Ystävällisin terveisin, kuuntelijanne Juho. Nimi muutettu, ettei avovaimo tunnista. Okei, mähän voin ehkä vastata tähän, koska mulla on kokemuksia niin kuin isopäisten kanssa elämisestä, Jaa. eli sun kanssa. Jaa. Niin mä sanon, että voimia. Voimia, mä tiedän, että isopäät voi olla todella raskaita. Niin, niin ne, ihan ne, siis painon ne, takia myös. Ihan siis, niin kuin, niillä, on, niillä on paljon painetta niiden hartioilla, koska niiden niin. päät on niin isoja. Jep. Niin mun on pakko sanoa vaan, että voimi, nimi ja ääni muutettu, oliko se Jouni? Öö, no se Jouni oli se, kenen Tesla nuoltiin. Et voimia Juholle ihan oikeesti, mutta miten sä voit vastata? Miten sä haluaisit tumeet, sulle vastattaisi tällaiseen? Että jos sä kysyisit, onko mulla iso pää? No ihan sama mulle silleen. Onko? <laughs> Ei, se iso pää on silleen, kun mä, en, mä, voisin, varmaan kohtuulee pään leikkauksiin. Onhan se Sergei Hilman käynyt jo <hah> Onko semmoinen mahdollista? Kiinnostelee. Kiinnosteleehan se, mutta onko sä miettinyt, että sä isontaisit jotain sun muuta ruumiin osa, että sun pää näyttäisi pienemmältä? No nyt oli aika halpa syöttö kuule, mitäköhän se isontaisi. No niin Korja. voi. No niin ja se on just näin, että mä voisin kuulla sun heleän äänen paremmin. En mä oon kyllä siis miettinyt, että, että ainut miksi mä voisin pienentää mun päätä on se, että noi pilailupuodin hassut poliisihatut mahtuisi päähän sano sille sun naisavovaimolle, että nyt mennään pilailupuotiin. Ja sitten kun se testaa itse niitä poliisihattuja, hauskoja juttuja siellä, niin sitten kun ne ei mahu sen päähän, niin se itse saa tämän niin kuin, kokemuksen, että oho, onko mun iso pää, niin sen ei tarvi enää kysellä siitä. Todellakin, tämä on niin psykologi toimii tälleen, että ne ei ratko sun ongelmiin, ne ei tarjo sulle ratkaisuja mihinkään, vaan ne gas laittaa sua kuvittelemaan, että heidän syöttämät ajatukset on sun omia. Mm. Ja tämä on sama juttu, että kun tämä sun puoliso menee sinne pilailupuotiin ja itse kokee tämän, että Kyllä. hän ei tarvitse kysyä sulta, niin hän kelaa, että okei, tää on mun oma huomio ja havainto. niin sitten hän varmasti ottaa sen paljon paremmin vastaan. Toi on todella hyvä. Ja sitten meillähän oikeasti tuli tämmöinen kommentti, että ison takaa tumen päätä pikkuhiljaa video videolta teidän tää YouTuben puolen podcastissa ja katsotaan, missä vaiheessa katsojat huomaa sen. Et kun se on siis, pienet, todellakin. Niin sä, voit, sä voit Juho tehdä sun avovaimolle tämän saman, että aina kun saatat siitä kuvan, niin muokkaa sen päätä vaan koko ajan vähän isommaksi. <tuh> ja sit jossain vaiheessa pienennä se, niin sit silloin on sellainen jossain vaiheessa, hei ei mulla olekaan niin iso pää. Niin. Toimiko sitä logiikka tässä ollenkaan? Kunnon, kunnon kaasuvalottamista, eli gaslaittamista, mutta joo, pistetään mennä myssyyn ison sellaiseen, koska toi on ihan hullu idea, että joka video, joka kuvassa vähän, Kyllä. ehkä video ei toimi, mutta kuulit täältä ensin, eli jokainen kuva, minkä mä postaan Instaan, mä muokkaan itselleni vähän isomman pää. Kyllä, kyllä. Ja mä itselleni isomman rakon. Joo, ja kynsiä, voisit kans vähän katsoa. No totta, ne on kyllä aika Hei, kiitos kuulia tästä podcastista jälleen. Tämä oli hauskaa ja ihanaa. Tämä oli todella hauskaa ja ihanaa toi oli hyvä. Toi, oma peräinen toi sun. Kyllä. Joo. Ja siis oikeasti laittakaa meille sinne IGC ynnä muuta fanipuhelimeen kommentteja. Me luvataan, palautetta. me luvataan ensi jaksossa kuulla fanipuhelimeen ääniviestejä. Assari Anne ei ole hirveän hyvin jaksanut kerällä niitä viime Ei aikoina. ole. Assari Anne on nimittäin ollut Tommi Korpelaankaan ryyppäämässä. Ai ja rahaa on. Rahaa on. Mut joo, muistakaa se, että ei tarvi olla haukkana uusien trendien saralla. Et kaikki nämä lehtijutut ynnä muuta siitä, että tässä on tulevan kevään trendivärit ynnä muuta. Kaikki on vaan keksittyä, millä ei ole mitään väliä. Muistakaa se, että oikeasti reality can be whatever you want. Että jos me nyt vaan päätetään, että kuomat on ihan vitun jeeskengät, niin kuin ne onkin, niin sit ne on. Hema joo juttu, veli. Just näin. Mutta tiedätkö, mikä on hema joo juttu? No? Se, miten sen parran pitää haistaa. <laughs> no miltä? Hei, mitä pitää haista? No siis en minä tiedä, mulla on kiire mennä nuoleen Jouni Ainalin Tesla. <coughs> no niin, moi moi. Nähdään huomenna. <coughs> Eikö nää? Huijasin <coughs> siis <coughs> <sua. tos> <coughs> Vanhat summerin juontajat kuuntelee tuhannesta.